Pues la exhausta, la trama de 34. Rabble Stores videon Dropbox opening mä avaan tässä 21 boksia. Joten eiköhän aloiteta. Aloitetaan avaamalla tästä. Niin. Avain. Tätä video ei tulla editoimaan yhtään. Mutta niin. Tästä tuli 70 palikkoa mitalle. Teopisteitä Pämillekin. Pälin melkipäätöksen sekä lähellä. Lähellä, niin. Sitten avataan nää. Rokin Star Poweria Dynamikelle. Sitten. Löytään niin. Sitten tulee 16 kolikkoa selille. Pistetään. Oli muuten lähellä, että saa päivityksen rikko. Saa kohta päivityksen jalokiviä plus. Se suuri tyyppi voisi olla vaikka 5. Se voisi olla aika 5. Mä voin. Okei, täällä pitää. Mä teitän. Pääsi 18 boksiin. Mä jälkeen mä seitän. Nitalle tehopiste taas Karlille. Sillä ei ole pitkä. No niin, sitten otan vielä. Mulla on nää 7. Vai? Jos mä en tiedä 4. Please, ole sänti. Jalokin. Tehopisteitä. Oi lähelläkään päivitystä. Rikko. Päivitys. Yksi. Kai se huoli. Huono. Tavallaan voi saa. Saako Kar päivityksen? En tiedä. Enää meillä on 13. Tätä sai päivityksen. Puko. Lähellä. Tarvitsi enää 2 pokoa. Mortekselle. Lähellä kans päivitystä. Sitten 2 tikettiä. Sitten Leonille pisteitä. Nice. Myös. Sitten avataan tää. 30 kolikkoa. Pull. No ei se nyt lähelläkään ole päivitys, mutta on se ihan se. Colt. Ei, sama homma. Pullilla. Ja tiketti. Tiketti. No ihan tarpeeksi. Enää avataan 4 boksia. Tai siis anteeksi 5. Otetaan tästä napu. Selin 4 pistettä. Sekin on kans lähellä päivitystä. Frank saa päivitystä. On ihan kiva saada Frankille päivitys. Joo. Miks mä saan nyt tikettejä näin paljon? Mä oon tikettä. Enää näitä minibokseja, enää 2. Joo, niin tästäkään ei tule näköisesti yhtään mitään hyvää. Eipä. Nää 2 otan. Koskinen. Mites bonus? 3 jalokiveä. Nää 1 boksia otan. Jännittää. 16. No ei ole lähelläkään päivitystä bippiä. Jesseä. Au. Au. Niin. Sitten avataan tämä. Miksi jotain? Uskottavaa.
Oder aufgeregt, meine Doppelpass. Ja. Oh nee. No. Da Box open, nur mit einem Mene. Oh, ich hab Pizza Box open, Box open. Pizza. Nee. Ist dabei wieder da, Name. Ah, jetzt. Quelli voi, ma non vuote tanto. Bella che sta poco che tu stai e dai no forse no chi ne fai vita da ma cosa tu moi dobbiamo risorsi come ne hai come più re. Dobbiamo trovare con lui. Ma poi vediamo. Poi vediamo ancora. Verti. Verti è maximale che vita. Frank. Insomma. Oi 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 oi. Dale, ho questi riba. Questi via corla. Ah! Aspetta che ne parlo siamo lì. Ma che ho usato? Oh, andiamo qua. Tama boxi opening io tassa. Ehi, io via. È la prima. Ho li scoperti. Ho listata un verti. Te la prima, uno. No, vado a hetki. Ok. Nii. Tämä video oli tässä. Tämä box opening. Pitäisi tilatkaa, tykätkää ja hei hei. Elikkä hei hei.